Tervehdys. Tervetuloa jälleen puutarhurin pariin. Minulla on täällä mukana hieman työkaluja ja tarkoitus olisi vähän leikellä näitä vesiversoja pois tästä omenapuun rungosta. Eihän näille puille oikeastaan enää paljon muuta voi tehdä. Nämä ovat vanhoja, paljon nähneitä puita, mutta aina jotain pientä voi tehdä. Vaikka toisaalta joku ammattilainen, joka nyt katselee tätä ohjelmaa, niin päättelee, että eihän nyt ole mikään omenapuun leikkausaika. No, ei ihan oikeasti olekaan. Otinpahan nämä nyt mukaan, kun aiheesta puhuin. Tämmöinen vanha omenapuu, ei sitä paljon pysty enää todellakaan leikkaamaan. Ja joskus siihen tarvitaan aika jämerääkin kalustoa. Voidaan tarjota jopa moottorisaha viime kädessä. Mutta aina sille jotain voidaan tehdä. Latvustoa voidaan vähän avartaa ja jyrkkiä oksakulmia poistaa, vanhoja kuivettuneita oksia karsia pois ja repeytyneitä oksia sahata pois. No, siinä se onkin. Mutta oikeastaan paljon siihen lopputulokseen ei enää pystytä vaikuttamaan, koska se muoto on mikä on. Nämäkin puut olisi pitänyt jo silloin ihan istutuksen jälkeen alkaa leikkaamaan ja muotoilemaan ja ohjaamaan sitä kasvua oikeaan suuntaan. Nyt ne ovat tässä olleet 50 vuotta ja ovat sen näköisiä. Mutta aina jotain voidaan tehdä. Kun ajattelen seurakuntaa, niin meilläkin on erilaisia puita, eri-ikäisiä puita seurakuntiemme keskellä. On vanhempia ja nuorempia. Ja Raamattu puhukin siitä, että vanhemmat yhdessä nuorten kanssa. Ja seurakunnanhan tulisi olla perhe. Me tarvitsemme toisiamme. Vanhemmat tarvitsevat nuoria, uskokaa tai älkää. Ja nuoret tarvitsevat vanhempia. Mutta Jumala tarvitsee meitä kaikkia. Ja siksi hän joutuu joskus työskentelemään meidän kanssamme, ottamaan työkaluja, karsimaan, sahailemaan, jopa käyttämään joskus sitä moottorisahaakin, kun on kyse meistä vanhemmista uskovista. Ja ai, kun se puutarhuri tulee meidän elämämme puun ympärille kiertämään. Hän katselee puuta. Onpas siellä leikattavaa. Tuosta on, tuossa itsekkyyttä, tuossa on anteeksi antamattomuutta. Oi, tuolla on katkeruutta. Ja niin hän ottaa työkalut, sahan, oksasakset, joskus jopa sen moottorisahankin, ja alkaa työskennellä. Ja ai, kun se tekee kipeää. Ai, kun se oksasaha koskettaa tänne. Ai, älä ota herra tuota pois. Ei tuota. Ei tuo niin rakas. Ei, älä. Mutta puutarhuripa tietää mitä tekee. Ja kaiken tavoitteena on se, että vanhakin puu, vanhakin kristitty, tuottaisi vielä paljon hyvää satoa. On ihana tietää, että vaikka Jumala joskus käyttää moottorisahaa, pokasahaa tai oksasaksia, ei hän jätä meitä hoitamatta. Haavojen päälle sivellään mehiläisvahaa tai oksamaalia, joka suojelee leikkauspinnan. Ja tällä tavalla Jumala rakkaudellaan myös hoitaa ne meidän haavamme. Hän pitää huolta siitä, että me todella selviämme leikkauksesta ja saamme jälleen kukoistaa ja kasvaa. No miksi sitten nuoria omenapuita tarvitsee leikata? Se nuori omenapuuhan on, no sehän on kaunis katsella ja oksakulmatkin ovat suunnilleen kohdallaan ja ei ole tiheää latvusta. Ja minkä takia nuorta omenapuuta tarvitsee leikata?
Katsotaanpa sitä toisen puun luona. Seison nyt tämän toisen puun vieressä ja niin kuin näette, se on päärynä. Ja tämä päärynäpuu on kasvanut meidän pihallamme jo pitkän aikaa. Se on kasvanut aivan nuoresta taimesta lähtien ja olemme saaneet hoitaa sitä. Pienestä pitäen, voidaan sanoa. Ja sitä on leikattu joka vuosi, ohjattu sen kasvua, pidetty huolta siitä. Ja tulos näkyy tässä. Runsain määrin hyvää hedelmää. Jumala haluaa myös nuoria omenapuita leikata. Ja kaikki tähtää siihen, että tämä nuori puu voisi joskus kantaa runsaan hyvän hedelmän. Jumala haluaa puutarhurina jo nuoresta pitäen nipsiä pikkusen sieltä ja täältä, pieniä oksanpätkiä, ohjata kasvua oikeaan, saada oksakulmat oikeiksi ja latvuksen avaraksi, ilmavaksi, muodon hyväksi. Ja kaikki tähtää siihen, että se puu voi hyvin ja tuottaa hyvää hedelmää. Ei Jumala tartu nuoreen puuhun isoilla oksasaksilla. Ei hän ota moottorisahaa. Ei nuori puu kestä sellaista. Nuori puu käsitellään pienillä saksilla, sekatööreillä, nips, naps, sieltä täältä, kun tarve vaatii. Ja myös nuorta puuta Jumala hoitaa, tukee. Joskus sinne laitetaan tukikeppi aivan nuorena. Jumala on antanut tukikeppejä nuorille myös seurakunnassa. Hengellisiä isiä, hengellisiä äitejä, jotka seisovat siinä nuoren taimen rinnalla. Niitä vanhoja tammia, vanhoja omenapuita, jotka ovat jo nähneet myrskyjä ja tuulia. Ja näin yhdessä voivat sitten vanhemmat kasvaa nuorten kanssa, myös seurakunnan keskellä. Ja kaikki voivat yhdessä kasvaa Kristuksessa, olla ylipuutarhurin hoidossa ja tuottaa hyvää hedelmää. Ja eräänä päivänä vanha omenapuu kaatuu, vanha omenapuu maatuu, mutta nuori jatkaa kasvua, jatkaa työtä, tuottaa hedelmää. Ja näin puutarha uusiutuu ja näin uusiutuu myös seurakunta. Mutta toinen toistemme kanssa, me kasvamme, menemme eteenpäin. Meidän omenatarhassamme. Täällä vanhat omenapuut kasvavat niin kauan kuin kaatuvat. Ja uusia omenapuita istutetaan rinnalla. Ja niin kaikki yhdessä ovat samassa omenatarhassa, tuottaen hedelmää. Mennään siis toinen toistamme tukien ja suostutaan siihen, että joskus se ylipuutarhurin oksasakset saattavat vähän kirpasta meillä elämässä. Mutta kaiken tarkoitus on hyvä ja ylipuutarhuri tietää, mitä hän tekee.